illat. Kesäterveisiä oli tullut. Eipä ommi hetkinen mistähän? Askolasta. Oli tullut parinkin olutpulloa. Oli tullut tuetamat. Moro! Moro! Tässä pieni maisti ennen kesälomaa reissäjiltä. Terveisin katsojat A ja E Askolasta. PS Trooppinen IPA nautitaan, eli tämä. Hyvin jäähdytettynä. Olisi myös kiva kuulla mielipite. Trooppinen IPA. Hinthaara. Premium Burger. Trooppinen IPA. Trooppinen IPA. Iippinen tropa. Maistetaan. Mikä tämä on valmistaja? Tämä on ainakin kylmä. Mitä tässä lumeella on? Veneen rakentajan tie Porvoo on rakentanut. Kerkkonpanon miehet ovat ylpeästi panneet ja pullottaneet tämän olon yhteistyössä Kräköbryggerin kanssa. Joo. Porvoolla sitä olutta. A et E Askolasta. Trooppinen IPA. No maistetaan. Kiitoksia kortista ja olut siinä toistakin olutta siinä. Se oli vähän tutumpu. Maistetaan. Trooppinen IPA. Aika on semmoinen hedelmäinen. On vähän semmoinen hedelmäinen. Ihan vähän semmonen tuomen kukaan maku, haju. Maistetaan. Vahtovaa melko voimakkaasti. On vähän kitkerähkö. Koska oikeastaan natsivainasta on tuossa TV1:llä. Ja keskitysleiri hirveetä se on. Se on sama ihminen, ei viisastu millään. Se on nyt ennen ihan niin kitkerältä, mutta ensimmäiset oli kyllä aika kitkeriä.
Se hirveetä on tullut. Sama meno jatkuu. Ihminen ei viisastu vaikka mikä olisi. Eiku vaan henki pois vaan. Eiku jo. Hirveetä on tullut. Hirveetä. No se hirveetä. Hirveetä on ollut se. Siinä on semmonen... Ihan niinku joku ananas tai semmonen. Mitähän tässä on? Trooppinen ipa on kuiva humaloitu. Raikkaan hedelmämmin juoma piristämään päin. Perinteistä viljelykylän nimi. Hedelmäinen kyllä on hedelmä, mutta en tiedä. Ehkä pikkusen oli, mitä tässä on. Ohramaala, humala ja hii. Se on mahdollinen kakko tappaminen. Se on vähän sellainen hedelmä, mutta ei ihan minun makkuun kyllä. Männöhän tuo, mutta ei tuo nyt alakuun, oli aika ouvon maku, niin oli äkkiseltä. On tuo nyt vähän tassatu tuo maku. Turttuu kieni se. Hirveetä muista. Joo. Siinähän tuo mäin, mutta en ihan minun makku ihan. Aika semmonen hyvin kitkerän pelargonien juuren makuinen oli. Mäinhän tuo tuossa, mutta joku voi tykätä mun mausteisesta vähän. Se on semmonen hedelmäinen, mutta silti kirpeä mauste on siinä. Mä enhän tuo nyt sitä, mutta kiitoksia nyt kuitenkin, tulipahan maitettu. Joo, siellä Auschwitzin talavasta.
mutta hirveet, pitäisi immenen vaan opi. Mille?